Konikapinasta. Viittaan Nivala-lehdessä olleisiin kirjoituksiin. Mitalissa on aina kaksi puolta. Miltä puolen sitä itse kukin katselee. Olin Karhumäen suunnalla niin sanotun Mustannuolen takana tykistössä. Ei siellä oikein onnistunut tehtävässään. Ei se kova kuri ole aina paikallaan. Olenkin siinä Hautalan kanssa samaa mieltä, että kuria aina tarvitaan, mutta ei aina liian kova kuri tuota tulosta, kuten kurin kovous osoitti vankepataljonan komentajana. Hänet piti siirtää toisiin tehtäviin, kun 67 miestä siirtyi vihollisen puolelle heti alkuvaiheessa. Sitten naapuri putotti sellaisia lentolehtisiä, että me allekirjoittaneet Pärmin pataljonan miehet. Lentolehtisissä oli mainittu nuo 67 miesten nimet, jotka kehottivat toisiakin sinne tulemaan. Tilalle piti vaihtaa Eversti Saarelainen. Palvelin silloin tykistössä, kuten olen edellä maininnut. Peiten nimi oli silloin 5480. Tuntolevyni numero oli 610 109. Olen sitä mieltä, että Mikko Niskanen ja kumppanit oli pystynyt kuvaamaan tapahtumat niin lähelle totuutta, että kyllä sitä on turha lähteä spekuloimaan. Silloin elettiin sitä aikaa ja se oli todella ankeaa. Kiitokset Mikolle. Olen vuosimallia 1919 ja olin niin huono oppinen sotilas, että sai palvella yhtä mittaa 4 vuotta, 10 kuukautta ja 26 päivää. En ihannoi sotia enkä kapinoita, että kyllä se pulakapinakin on elettyä elämää, ei se perustu mihinkään romaaniin, vaan tosiasioihin. Lauri Junttila.